se miehille on hiihtää? No se on sellainen matka, että se melkein yrittää hiihtää täysillä, mutta kuitenkin vähän niitä voimia säästelee. Että tuossa Juho Mikkosta eilen jututtiin, niin kilpailun jälkeen hän aloittaa Kuhmoskiin viesti, niin sanoo, että yritetään tänään hiihtää täysillä alusta loppuun asti, niin saa nähdä miten Juholle käy. Entä rataprofiili ja sitten radan leveys? Alussa ainakin siellä lähtee iso porukka matkaan, nähdäänkö kahinoita? Varmasti nähdään kahinoita. Kyllä siellä on aina jonkunnäköistä miekkailua nähty näissä ensimmäisissä kurveissa ja tuossa Kurun nousussa, jossa porukka sumppuutuu, kun tullaan yhtäkkiä alamäistä jyrkkää ylämäkeen, niin jonkunnäköisiä sauvahaavereita yleensä aina tulee. Mutta onko rata helppo tänään? Rata on maailmankap-tasoon nähden totta kai helppo. Korkeusosat on hyvin pieniä, mutta tämä on tämmöinen rynkytyslatu, vaatii lihaksiston suorituskyvyltä paljon ja kyllä sieltä maitohappoa tulee, että siinä mielessä niin varmasti pahalta tuntuu. Kyllä vain. Mielenkiintoinen miesten viesti, mielenkiintoinen naisten viesti. Siinä on vähän pohjustettu nyt jo niitä, mutta koska Vuokatissa ollaan, niin katsotaan tähän väliin pätkää siitä, että minkälainen uusi asia täällä on kehitetty. Nimittäin täällä voi jatkossa treenata Lahden 2017 MM-latuja ja Etelä-Korean 2018 olympialatuja. Nimittäin tuommoiselle juoksumatolle, jossa voi rullahiihtää, pystyy nykyään syöttämään erilaisia maastoja ja kokeilla sitten sitä, että miten noilla oikeilla arvokisaladuilla oikein pärjäisi. Eli voimme käyttää esimerkiksi maanmittauslaitoksen aineistoa, jolla alle minuutissa tulee Suomesta mikä tahansa ympäristö. Ja myös sitten GPS-tiedoston perusteella, vaikkapa joku tallentaa siellä Etelä-Koreassa reitin, niin voimme myös alle minuutissa tehdä ne reitit sitten virtuaaliympäristöksi. Vuokatin vaaraa noustaan nyt, puolivälissä olet menossa. Siellä on kaikki yksityiskohdat niin kuin oikeassa nousussa. Ulkovestakin on mäen päällä paikalla. Pystytään simuloimaan esimerkiksi tulevia kilpailureittejä, hakemaan niin kuin taktista pelisilmää niiden kilpailun läpiviemiseen ja hakemaan erilaisia tekniikoita eri maaston kohtiin ja myöskin seuraamaan sitä, että mitenkä vauhdinjaollisesti niin tuommoinen simuloitu rata vietäisiin läpi. Me on tehty sellainen testi, missä eräs hiihtäjä hiihti tuonne oikean Vuokatinvaaran päälle ja sitten myös virtuaalisesti täällä juoksumatolla. Ja me huomattiin, että se rasitus vastaa hyvin tarkasti samaa. Saksassa on käytössä tämmöinen erittäin moderni matto, mikä tunnistaa sen urheilijan sijainnin siinä matolla ja nopeus säätyy sen mukaan. Eli urheilija voi itse vaikuttaa, että mitä vauhtia se juoksumatto kulkee. Mutta meillä on kyllä tulossa sellainen ominaisuus, että voidaan tallentaa, sanotaan vaikka jonkun maajoukkueurheilijan reitti tuolla ja toistaa se nopeus tällä matolla virtuaalimaiseman kanssa. Kyllähän tämä vie aika pitkälti mielekkyyttä tuo tähän. Tällaista täällä Vuokatissa tapahtuu. Jussi, mitä ajatuksia tällaisesta harjoittelusta? Tämä on oikein hienoa, tämä yhdistää tämmöisen konsolipelaamisen ja huippu-urheilun valmentautumisen hienolla tavalla. Ei ihan oikeasti ajateltuna, niin tuossa on mahdollisuus rakentaa tosiaankin erilaisia latuprofiileja ja simuloida niitä harjoituksia, mitä esimerkiksi tulevissa arvokisoissa on. Ja uskon, että tätä käytetään MM-Lahteen valmistautumisessa, kun saadaan tarkat vielä rataprofiilit selville, niin maajoukkue on siellä pieni etu taas muihin nähden. Kyllä, eli tästä voi todella saada oikeaa hyötyä, mutta täällä tapahtuu muutenkin paljon. Mikä on hiihdon kannalta urheiluakatemia?